Ja tervehdys vaan kaikille, se on Max Finn täällä taas, terve, ja tänään ajattelin, että voitaisiin puhua hiukan vuoden 2013 peleistä ja tämmöistä jutuista, mitä täällä nyt voisi olla tulossa. Tässä taustalla nyt pyörii hyvän ystäväni, näin voisi varmaan sanoa, Riukun tämmöinen peliklippi, jossa hän pelaa MMSMC:llä. Ja hänellä on siinä sitten Silu ja Reflexite ja Pirkkeenä. Katsotaanpas tässä mitä oli Kosti Scavenger ja Toukness, mitenkä se nyt sanotaan, ja Dexteri. Mutta ei sitä sen enempää, te osaatte kyllä ihan itsekin katsoa sitä pelistä, mitä siinä on tulossa. Mutta todellakin päivän asiaan, eli vuosi 2013, mitä meille on luvattu. Ja mitä ehkä on tulossa. Elikkä varmaankin aloitetaan ihan näistä peleistä, mitä tänä vuonna on siis tulossa. Elikkä ainakin varmistettuja pelejähän ovat SimCity tietokoneelle. Ootan ihan kovasti, ehkä tulen ostamaan. SimCity on kuitenkin sen verran hyvä peli. Yksi niistä harvoista EA-peleistä, jotka on oikeasti hyviä. Ja sitten Tomb Raider. En tiedä mitä osaa odottaa. En ole ikinä pelannut Tomb Raidereita, niin en tiedä. Mutta se kuitenkin on tulossa. Sly 4. Ykkösen, kakkosen on pelannut läpi jo pleikkarilla, kun se tuli se Collection. Pleikkari kolmoselle. En tiedä nelosta. Kolmonen on vähän kesken, mutta pelailen senkin jossain vaiheessa, kun taas kerkeän, niin läpi. Nelosta en tiedä, se on eri tekijöiltä, niin saa nähdä, mitä siitä tulee. GTA Vitoinen. Siinä on ainakin varma peli, mikä siis tulee todellakin olemaan. Monesti jo sanonut, että siitä varmasti tulee gameplaytä tulemaan ja kaikkea muuta hauskaa. En ole vielä ostanut, mutta tässä varmaan pitäisi kohta puoliin GameStopissa ruveta käymään. Nimittäin siitä on huhuttu, että se voisi olla aika suosittu peli ja voi alkaa olla aika tiukkaa saadakin sitä jossain vaiheessa. Mutta GTA Vitoinen kuitenkin tulossa. Pleikkarille The Last of Us. Mä luulin, että sen piti jo tänä vuonna tulla, koska se E3-messuilla viime vuonna esiteltiin, niin minä luulin, että sen olisi pitänyt viime vuonna jo tulla, mutta ei ilmeisesti tänä vuonna se sitten vasta tulee. Amnesia, uusi Machines of Bix näköjään, olisi tulossa Windowsille, Macille ja Linuxille. Todellakin Amnesiaakin on itse joskus pelannut, onhan se aika hurja peli. En tiedä, se on vähän semmonen, että ostaa, ei osta. Jos rahaa on, niin ostaa, jos ei ole, niin en pakosta osta, mutta se näkee sitten. Kuitenkin Amnesiaan tykkäjille semmostakin on sivuna on tulossa. Mitäs muuta täällä on? Arma 3. Arma 2 oli aivan järkyttävän hyvä. Jos tietokone osaa uuden tietokoneenkin, kun vielä jos ostaa, niin sittenhän se on järkyttävän hyvä, koska se jaksaa sitä pyörittää paremmin. Ei tarvitse ihan pienillä graffoilla pelata ja saa isompia sotiakin aikaan. Sitten yksi, mikä oli taas positiivinen juttu, koska tämä Final Fantasy XII, eli 13, kunhan tämä nyt on, ilmeisesti 13 se oli. En niin roomalaisista numeroista tiedä, mutta 13 se mun mielestä oli. Niin jatkuu, saa jatkoa niin, Lightning's Returns nimisellä jatko-osalla. Elikkä odotan innolla, siis mä niinku Final Fantasystä en ennen oo niinku, mä en oo ennen sitä pelannut, mutta siis niinku pelkästään se, siis siinähän oli 13 oli aivan järkyttävän hyvät nämä niinku näyttelijät ja kaikkea, siis tykästyin tosi paljon siihen, ja nyt kun se mitä se kakkonenkin tuli, niin sekin oli hyvä. Se oli ihan hieno peli. Ja toivon todellakin on varmasti tämä nytten tämä Lightning's Return, varmasti yksi peli, joka tulee tänä vuonna tulen hommaamaan. En tiedä, en varmaankaan, sitten kuitenkin se on vähän tämmönen peli, jota ehkä sitten yksin pelaan, että siitä ei videoa ainakaan hirveästi tule. Jotain gameplay tähän sitten totta kai voi vaikka ensimmäiset 15 minuuttia tehdä, mutta muuten en usko, että tulen sitä tekemään, koska se on vähän semmonen tylsäkkö peli niin kuin tehdä. Sitten, mikä on Infinity Wardsin vastaisku? Black Ops 2 tuli viime vuonna, ja sitä edeltävä vuonna tuli MV3, ja sitä edeltävä vuonna taas tuli Black Ops 1.
Niin, onko Infinity Wardsin vasteisku taas vaihteeksi vuorossa? On huhujahan on liikkeessä, että Call of Duty Modern Warfare 4 olisi tulossa. Eli neljäs osa jo tähän Modern Warfare-sarjaan. Mikä siinä? Se voi olla... Price ei kuollut vieläkään. Price on ollut Infinity Wardsin jokaisessa pelissä, että varmaan ne jatkaavat sitä niin kauan, kunnes ne lopulta Pricein tappaavat. Eli toisin sanoen voisi periaatteessa päättää, että Infinity Wards lopettaa pelien tekemisen heti, kun Price kuolee. Mutta kuitenkin tämä on vasta huhuja, että siis nämä ei mitään varmistettuja ole. Fanpagehän melkein heti tehtiin Modern Warfare 3 jälkeen, että nelonen olisi tulossa. Mutta siis nämähän on vaan huhuja. Mitään ei ole vielä varmistettu. Tai ainakaan itse en ole löytänyt mitään varmistusta. Sitten mitä muita pelejä saattaa tulla. No, NHL ja FIFAhan nyt on tullut viimeisinä vuosina joka vuosi, että niitähän, nehän periaatteessa 14. Sitten voisi periaatteessa olla tulossa. Toisaalta sitten mitä NHL tekee, koska NHL:ssähän nyt on ollut tämä työsulku, niin mitä ne meinas sitten tehdä, niin siitä ei sitten ole niinkään tietoa, mutta sen näkee sitten. Mitä ne meinaa tehdä? Tekeekö ne erikoisversion tämmöiseen, missä ei sitten NHL ole ollenkaan, vaan että se on tämmönen, missä on pelkkää SM-liigaa ja KHL ja MM-kisat. En tiedä. Se näkee sitten, mikä on EA:n vastaus. Jotain uuttahan ne voisivat tuostakin kehitellä. NHL-työsulku 14. Mutta sitä ei tiedä. Se näkee sitten tämän vuoden puolella, mitä ne tekevät. Mutta sepä niistä periaatteessa tapahtumia, pelitapahtumia. E3 järjestetään 11-13 kesäkuuta Los Angelesissa. Eli jos siellä päin Amerikkaa pyöritte, niin sinne ihmeessä kannattaa mennä. Nehän on aika isot messut. Itse en ole käynyt, mutta siis varmasti jos Amerikassa tuun käymään, niin siis niinku sehän varmasti olisi todella mielenkiintoinen tälleen pelaajana käydä jossain E3-messuilla. Mutta eipä siitäkään sen enempää. Sitten siirrytään jo pelikonsoleihin. Wii U aloitti 8. sukupolven konsoleiden tekemisen. Viime vuonna jo, eli vuonna 2012, aloitti todellakin sillä hienolla Wii U-koneella. En ole päässyt itse vielä pelaamaan, mutta siis mitä on nähnyt, miten sitä pelataan ja minkälainen se on, niin sehän on ihan jännältä vaikuttanut. Mutta... Ei itseltä löys siihen kiinnostusta ja rahaa, että haluaisin hommata sitä, mutta mikä on Microsoftin ja Sonyn vastaus, nimittäin. Huhujahan liikkuu, että Xbox 720 ja PlayStation 4 olisivat tulossa tämän vuoden joulukuussa joulumarkkinoille. Sekään nyt ei ole aivan varmaa, mutta siis nämä on huhuja. Xboxista on niinku paljon enemmän kuin PlayStation 4, mutta siis nehän huhut, mitä siitä on, niin siitähän on kerrottu jo tarkat, mitä niihin on tulossa ja mitä kaikkea mahdollista. Pelivideo loppu, ja niin lopetan minäkin, mutta Xbox 360 ja sitten Sony PlayStation 4. Sanoinko minä 360? Ei, vaan 720 piti sanoa. Mutta minä nyt lopetan tämän hopeuttelin, koska tämä pelivideokin loppuu. Kiitos Riuku, 70-10, statsit on todella, todella hienot. Maxwin kiittää ja kuittaa tältä erää. Se on seuraavan jaksoon. Moi moi!